Pimeää, sateista ja märkää. 6. marraskuuta 2025. Karu, mutta kaunis Jurmo. Hyppään mukaan selvittämään, että mitä salaisuuksia tämä saari kätkee sisällensä näin vuoden pimeimpään ja harmaimpaan aikaan. Tervetuloa Illustracein uuden videon pariin. Hyvää huomenta täältä lintuaseman puolesta. Kello on kohta 7. Meillä on rengastajat jo maastossa. Ja mä oon tässä aivan lähtökuopissa kohti länsireittiä. Meillä olisi päivän agendana saaren täydellinen dominointi, eli rengastajat hoitaa oman bisneksensä, mahdoton reittivelvollisuuden ja sen jälkeen tuun komppaamaan jokaisen puskissa lymyämän harvinaisuuden. Katsotaan mitä päivä tuolla tullessaan. Mä näin jo unta maailmalle uudesta lajista, eli punealkasirristä, että semmonen olisi tuotu tänne asemalle rengastajien toimesta. Mut ei me nyt ihan tollasta lähdetä vaatimaan, mutta katsotaan josko jotain mielenkiintoista löytyisi. Vähintään joku kiva uunilintu, tai vaikka joku harvinainen tasku. Mä taltioin kaiken ja otan teidät mukaan. Mennään. Aivan tyyni, plus 10 astetta. Mä nautin täysin tästä olosta täällä. Katsotaan, mitä tää päivä voikaan tuoda tullessaan. Ei kauaa tarvinnut yllätyksiä odotella. Tämä videolla näkyvä tylli oli havaittu saaressa muutama päivä aikaisemmin, mutta se oli juuri tehnyt katoamistempun ennen kuin mantereen kovat bongarit olivat saapuneet sitä katsomaan. Muutaman päivän hiljaiselon jälkeen se kuitenkin vielä näyttäytyi minulle jäädä lopulta koko vuoden viimeiseksi tylliksi Suomen maassa. Aika kiva aloitus aamulla. Kanahaukka väijymässä saalista. Tossa ja tossa. Äsken kun käveli siitä, niin juoksi myyriä jaloissa. Niin todellakin vilisää täällä saaressa ja se tarkoittaa, että petolinnut myös taitaa fiilata tästä paikasta koko talve. Hyvä homma. Tätä kaksikkoa en olisi uskonut saavani samaan ruutuun. Teeri, jonka takaa pällystelee 2 harmaa haikaraa. Aika siistiä. Kattelin tuossa putkella nyt tonne Heinäsaaren suuntaan. Niin siellä yhdellä luodolla 7 merisirriä. Aika odotettu laji tälleen marraskuun reissulla. Lisäksi muuten lajista on myös aika monipuolista tuolla. Siellä on niinku haapanaa, sinisorsaa, tukkasotkaa, lapasotkaa, isokoskeloa, tukkakoskeloa, kyhmyjoutsenet, harmaa haikaraa, kottaraista. Sitten tietenkin noin merisirrit, jotka mainitsin. Sanoinkohan jouhisorsa, tavi. Aika hyvin. Merisirreistä ei valitettavasti saa mitään kuvaa tai videoa. Tuolla ne äsken oli ja tällä voisi periaatteessa chiikailla, mutta
Eipä niistä oikein saa, ne oli sen verran kaukana. Joo, sorsa. No niin, nyt on niin sanotusti velvollisuudet hoidettu, eli länsireitti laskettu. Se tylli oli kyllä mukava yllätys. Eilistä kapustarintaa mä en onnistunut näkemään, mutta semmonen täällä saaressa on myös ollut. Muuten aika perus marraskuinen länsireitti. Mä oon tässä poltetulla maalla just komppailin vähän, josko olisi taskuja löytynyt, mutta ainakin toistaiseksi noi raritaskut on pysynyt piilossa. Valossa aikaa on varmaan semmonen 5 tuntia vielä. Mä oon tullut pysyä koko ajan siitä ulkona, jossain välissä ehkä syödä vähän evästäkin, et jaksaa. Mut seuraavaksi ainakin tie tulee viemään tonne satamaan, siitä Sorgenille, suolle. Ja saas nähdä sitten mitä asemalla noi on nähnyt tulipäähippiäisen. Ja itse rengasti myös tulipäähippiäisen. Ja kylällä oli ollut mustaleppälintu. Eli ihan mukavaa lintua ottaa sielläkin päin. Mustaleppälintu. Ei tää satama onneksi ihan tyhjä ollut. Tän lisäksi teeri, mustarastas, hippiäinen ja pari talitiestä. Täällä ollaan Männikön länsipäädyssä ja mulla kilahti just äsken puhelu, että rengastajat on löytänyt niiden verkosta kasmiriuunilinnun. Eli tuttavallisemmin lintupiirissä humein. Ja sehän tarkoittaa sitä, että nyt olisi elämänpinnaa tarjolla. Ja niillä on vielä pari verkkoa kiertämättä, että mä kerkeen hyvin menemään tonne muinaismuistolle ja ne tulee sinne sen linnun kanssa. Aika siistiä reissua ekaa elistä. Varovasti, varovasti. On se semmonen pussi. Mitähän se pukki on tuonut pojille? Täällähän on tämmönen pieni uunilintulaji. Tätä elistä oli odotettu. Ai vitsi, on hyvä fiilis. Oli vielä Jarkollekin uusi rengastuslaji. Ai. Mä lähdin vielä kattoo Sorgenia ja sen jälkeen mä harmaan lähikylää ja sit alkaa päivä ollekin taputeltu. Loistavaa. Aurinko paistaa. Mehän saadaan oikein kunnon iltavalot vielä tähän. Vieläkö sitä jaksais lähteä tonne Lepikon itäpäähän komppaamaan? Tässä tunti valossa aikaa. Totta kai mä lähden. Mennään kattoo. Tää lampi on yksi lempipaikoista Jurmos ehdottomasti, etenkin silloin kun tässä on vettä.
Aurinko alkaa olla painunut jo tonne maille. Mut äsken sain todistaa aika hienoa luontohetkeä. Tosta tuli 2 sarvipöllöä, todennäköisesti sarvipöllöä, voi olla toki suopöllöjäkin, niin tuli hienoa oranssia taivasta vasten saalistelle ja jatko tonne itään päin. Niin kuin varmaan 10 metrin päästä toinen oli aika makea ilmestys. Aivan äänettömästi vaan silhuetti näkyy. Ehkä tänään tulee vielä renkaisiinkin. Seuraavaksi pikku iltaseikkailu. Sain kavereilta lainaan tämmösen Pulsarin lämpökamera. Otsalamppu löytyy kamerassa salama viritettynä. Lähdetään kattoo, josko tuolta löytyisi vielä jotain nukkuvia lintuja tai jotain muuta jännittävää. Varmaan ainakin myyrät näkyy aika hyvin tän kanssa. Ai että, kattokaa. Mitä mä löysin? Saadaanko kameralle vielä? Siinä. Varpusaukka löytyi täältä yöpuulta. Punakylkirastas. Vihervarpunen. Tästä näette, miten pelottavan hyvin ihmiset näkyy lämpökamerassa. Hyvää huomenta täältä Jurmon länsireitiltä. Kello on kohta 10 ja mä oon puolessavälissä reittiä. Tänä aamulla lähdettiin saman strategian liikkeelle, että lähdin suoraan aamusta tänne länteen. Ja tää päivä tulee poikkeamallisesti siten, että tänään mä oon käydä myös tuolla Heinäsaaressa, joka on toi riutta, joka tosta jatkuu, niin se kärki on nimeltään Heinäsaari. Ja jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin se on aikoinaan ollut oma saari, mutta maa on kohonnut sen verran, että sille nykyään pääsee kävelemään suoraan. Se on semmonen paikka, missä hyvällä tuurilla voi nähdä vaikka merisirrin, vuorihempon, tunturikiurun tai jonkun vielä harvinaisemmankin lajin. Niin pakkohan se on käydä nyt tsekkaamassa. Tuuli on vähän kovempi kuin eilen, mutta aika lempeä edelleen, joku varmaan 5 metriä sekunnissa. Lämpötilakin on semmonen vielä 9 astetta. Tähän mennessä reitti ei ole tarjonnut vielä mitään erikoisempaa, mut mä lähden nyt hakemaan sitä tuolta Heinäsaaresta. Palataan. Tuolla on Kallioinen saari, jossa on 2 merimerkkiä ja toisella istuu merikotka ja toisella kanahaukka. Katsotaan saisko. Ton päällä on merikotka. Tossa istuu kanahaukka. Lisäksi hyljekurkkas äsken tuolla. Heinäsaaren kärkeen on vielä jonkin verran matkaa. Nonni. Siinä nyt on lounaan ruokatarvikkeet. Armeijan käyneet tai armeijan käyvät ehkä arvaakin on mikä on päivän ruoka. Se on totta kai gonatuna. Eli semmonen metsien herkku, mikä vie kielen mennessä joka harjoituksessa, kun sitä pääsee laittamaan. Seuraavaksi mä näytän teille, miten valmistetaan aito ja oikein rapsakka, lämmin, liekitetty gonatuna.
Ja ennen kuin aletaan kokkailemaan, niin välihuomiona äsken muutti kuikka tosta etelää. Ja sitä kun koitin ottaa kameraa siihen, niin katso taas kääntyykö. Käpes housutkin samalla. Lisäksi 2 merisirriä lensi äsken mahdollisesti laski tuohon kärkeen. Eli heti kun mä saan tässä ruoan valmistumaan, niin lähden sinne sit hiippailemaan, josko ne sais vielä kamerallakin mukaan. Jes, eli tarvitaan tämmösiä oikein pehmosia ohuita lenäliinoja. Toki varmaan kaikki paperi onnistuu, mutta tällaisia saadaan intistä aika usein mettään mukaan ja nää sopii täydellisesti tähän. Sitten näette, tässä on nämä mun tunat. Asettelen sen tohon noin. Mukavasti tohon noin, painelen vähän tosta noin, että ottaa vähän öljyä se paperi siitä itteensä. Mutta kuitenkin reunat jää ilmaa. Noin. Tuo ensimmäinen vaihe näyttää tältä. Päästiin Gonatuna toiseen vaiheeseen. Joudun rakentamaan tämmöisen pikku grillikatoksen tähän, kun sen verran tuuli. Mut nyt kuten näette, niin nyt ne paperit siinä päällä roihuaa. Sytytin ne äsken. Ja se kala siellä alla niin saa semmoisen, ai että minkä liekin se saakaan. Saa semmoisen rapean pinnan siihen. No niin, ollaan päästy vaihe 3. Eli paperi alkaa olla palannut. Seuraavaksi otetaan se palannut paperi tosta pois ja aletaan nauttimaan. Ja vaihe 4. Paperi on poistettu. Jäljelle on jäänyt tämmönen rapeaksi grillaantunut tonnikala-ateria, joka on nyt valmis nautittavaksi. Tuossa mun edessä on pulmusparvi. Mä oon rääminyt tuolta takaa aika pitkän matkan. Nyt aletaan olemaan kuvausetäisyyksillä. Sinnehän ne aika nopeasti pelmahti koko parvi ilmaan. Mä näin koko aika vaan joku 5 lintua, mutta siinä se koko parvi myös oli koko aika ollut mun eessä. Aika vaikeet maastoon ryömiä silleen, että pääsis lähelle. Täältä löytyi tämmönen hylkeen raato myöskin. Onneksi se tän päälle äsken tetsannut. Pari kangaskiurua nousi tästä poltetulta maat lentoon. Mä lähdin nyt kattoo, josko niistä sais vielä kuvia. Myöskin sinitiasparvi ja viherpeippuparvi on mennyt riuttaa pitkin. Kello alkaa kohta olla jo 2. Mä oon koko päivän pyörinyt vaan tän lännessä. Tässä tulee vähän kiire. Mukava oloinen paikka tää leirintäalue. Myöskin reissu eka tiltaltti lensi tosta jostain pusikossa, mutta nyt mä hukkasin se. Kyllä kuvista sen verran sai selvää, että tiltaltti se ainakin oli. Myös pari teetä lähti tuolta. Tuossa on semmoset ihan kivat kalliot sieltä takaa. Kyllä tää hämäriskomppaaminen palkitsi jälleen. Tulipää hippiäinen tästä männikön reunasta. En nähnyt oliko rengasta vai eikö, mutta täällä on ainakin muutama semmonen ollut saaressa lähipäivinä. Mutta tää oli mulle reissu eka ja ihan spondena löytyi tosta vielä. Myös äsken kuului jotain aikamoista linnun kiljunaa, et en tiedä onko noilla rengastajilla kenties jotain yllätyksiä tulossa. Sekö se oli, joka täällä huusi? Sehän se huusi, kun mä rupesin ottaa tää verkosta. Ai vitsi. Juuri näin.
Äsken kilahti lintutiedotukseen, että uuttos painaa sääksi pohjoiseen matalalla. Koitan vielä nyt tässä viime valoissa napata sen tästä kyläkaltselta, jos sen näkis. Aika tuhrusta ja pimeätä tuolla on jo. Sieltä se tuli vielä verkkoihinkin. Taisi olla vanha tuttu. Ja olihan tää kontrolli nyt. Joo. Joo. No niin, nyt on tilanne sellainen, että nähtiin lämpökameralta joku jäniksiä pienempi möykky tuolla niityllä ja lähdetään selvittämään, että mikä siellä on. Jarkolla on haavin mukana, että jos saatais joku kurpparenkaisiin Joo, kenties. olisi kiva, vaikka olisi vaikka taivaanvuohi, niin kyllä se riittää. Kyllä. Ei niitä niin paljon kädessä. Ei. Nyt mennään. Ai vitsi. Näkyykö? Tuolla näkyy joo. Näin se menee silloin, kun on tuuria. Makeetaa. Lehtokurppa! Ja näin saadaan kihlattua sit uusi Se on niin sanottu väyrynen. Silmä voisit melkein tarvii. No niin, nyt on kurppa käsitelty. Hän on saanut nyt renkaan ja nimen. Nyt pitää vaan katsoa, ettei se lennä meidän piha-aitaa päin, että pannaan se tonne taivahalle. Wow. Sinne lähti ja jätti vielä kurat pihaan. No niin, taas ollaan lämpökameroimassa ja äsken näin jo Rautiaisen tuolla metsäreunassa, tulin tähän takasasemalle kertomaan ja huomasin tosta aseman pihapuskassa, kattokaa tätä. Siinä vetää sinitiainen sikeitä. Siikatkaa tätä jänisten määrää. Löysin tästä Jurmoinnin mutkasta jonkun siipikulman ja huomasin linnun. Ei voi olla totta. Saattaa olla, että mulla on tosi hippiäsuunilintu tai joku vastaava. Ja mä oon löytänyt sen lämpökameralla. Kuvista se varmistui, hippiäsuunilintu löytyi nukkumasta. Rengastettu yksilö, eli se oli varmaan se, mikä täällä pari päivää sitten rengastettiin. Sitten mä en tiedä, muistiks mä tälle videolle sanoa, mutta mä otin tossa illan hämärtyessä siinä sääksiästä ajatessa, niin otin semmoisen äänitteen. Kun kuului outo ääni, kiinnitin heti huomioon. Kuulosti pikkuvarpuselta. Niin heitin äänitteen päälle kameran videolla ja nyt tossa iltahuudon yhteydessä niin noin meidän tietäjät asemalta niin naulas sen äänitteen linnun kasmiriunilinnuksi. Olipa aivan poikkeuksellinen ilta. Sponde tulipäähippiäinen kasmiriunilintu äänestä. Sitten löytyy hippiäsuunilintu eli tuttuallisemmin Pro lämpökameralla. Muutenkin tänään on ollut lehtokurpan rengastusta, pari merisirriä, pulmusia. Aivan älytön päivä. Tästä voi mennä hyvin mieleen nukkumaan. Kello alkaa olla kohti jo 11 ja unet aika vähäiselle, koska huomenna on lähtöpäivä. Pitää pakata aamulla kaikki ja varmaan ne vähäiset tunnit mitä aikaa niin komppaamiseen menee. Jurmon lintuasema toivottaa oikein hyvää yötä. Mä tuun ainakin nukkuu hyvin. Gumoron! Täällä ollaan muinaismuistolla, kuten näette, niin tästä on aika hyvät näkymät tuonne merelle, männikköön ja suolle.
Tässä aamulla kuultiin pajusirkku tästä kylältä. Oli ilmeisesti Veskullekin jo vasta niinku marraskuun toinen lajiaan. Ja sit mä äänitin yhden vähän hassun kuuluisen keltaisia, kun mitä pitää sit vielä vähän tutkia koneelta. Muuten aika rauhallista, jonkin verran viherpeppuparvia, räksäparvia, hippiäisi oli parvellinen tossa Männikössä. Parin tunnin päästä pitää lähteä jo tekee lähtövalmistelut tonne asemalle ja sitten alkaa reissu olemaankin jo siinä. Kuten näette, lakki on vaihtunut, niin hiukan kylmempi tänään. Pari metriä enemmän tulta sekunnissa ja pari astetta viileämpää. Sieltä se laiva alkaa pikkuhiljaa lipumaan tänne päin. Ollaan vielä tässä satamassa viimeisiä havaintoja saaresta reissulle ja sitten alkaa matka kohti kotia ja itse asiassa tänään kohti varuskuntaa.